Joo. Termosi, tervetuloa tekniikkaluolaan. Nyt siirrytään tästä setupista pois ja käydään katsoa, millä meikäläinen pelailee. Noin, tervetuloa meikäläisen pelinurkkaukseen tänne. Tää on vielä hyvin alkutekijöissä, mä oon siis eilen illalla tän kasannut tähän, joten hommat on vielä, no pystyy pelaan, mutta ei ole vielä ihan kaikki viimeisen päälle jiirissä. Elikkä, no tässä on tää mun pelinurkkaus, missä mä pelailen. Tässä on pari sohvaa, sohvapöytä. Ja sitten tuossa edessä on tää kaikki, mikä teitä kiinnostaa. Eli kaiken sydämenä toimii toi Samsungin 65-tuumainen QLED Q8C. Ja se on mulla siis Samsungilta lainassa kautta testissä. Ei ole oma. Tää on ollut kyllä ihan äärettömän hyvä pelaamiseen, koska tästä löytyy erillinen pelitila. Ja sitten tää on muutenkin, no värit on hyvät, koko on ihan äärettömän hyvä. Niin kyllä tällä vaan pelailee. No sitten tuossa toi mun oma tekemä TV-taso, se on noista vanhoista eurolavoista väkästetty. Ja toi valohomma on nyt vielä aivan vaiheessa. Siellä on nyt muutamat tommoset ledinauhat vedetty, mutta vielä ollaan oikeasti ihan alkutekijöissä. Niin siitä sitten löytyy Samsungin soundbaari, sekin on myös testissä. Ja sitten siinä on Nintendo Switch, Xbox One S, ja sitten tuosta alhaalta löytyy toi telkkarin, toi niin sanottu telakka. Eli siihen tulee kaikki HDMI-piuhat, sun muut liitännät, ja sitten siitä lähtee pieni kaapeli, mikä vie sitten kuvasignaalin telkkarille, ja telkkarin ei sitten muuta mekkä kuin toi piuha, optinen piuha ja sitten virtapiuha. Eli sen pystyt aika näkyvälle paikalle hyvin pienellä johtohässäkellä laittaa paikoille. No oikeastaan ainoa, mikä tästä uupuu, niin Pleikka nelonen. Se on omalla pojalla aika aktiivisessa käytössä, niin sitä vanhaa sotaratsua mä en ole raskinut häneltä riistää pois. Mulla olisi semmoinen pieni toive, että tuohon semmoinen valkoinen PS4 Pro, mutta katsotaan ehkä jossain vaiheessa sitten. Ja se täytyy sanoa, että mä tuossa hommasin tuon Xboxin Game Passin, niin se on ollut kyllä erittäin hyvä ostos. Mä sain sen vielä alennuksella, niin siinä on yllättävän paljon pelejä, mitä sä voit ladata konsolille. Niin se on ollut kyllä erittäin hauska. No siinä oli meikäläisen pelisetuppi. Ja tavoitteena olisi, että sais ton Xbox One S päivitettyä X:ään. Ja sitten, että Pleikasta sais hommattua ton Pro-version. Että siinäpä ne tärkeimmät sitten. Mutta muuten toi on kyllä aika jäätävä setti. Silloin erittäin hauska pelailla, uskokaa pois. Tässäpä tämä video. Jos tykkäsit, heitä yle peukkua. Ja kanavakin voi tilata, jos siltä tuntuu. Ei muuta, nähdään ensi videon merkeissä. Kari kiittää. Ja kuitti.